päivää. Päivää. Ha. Eli tänään on 1. toukokuuta ja normaali vapunvietosta poikkeavasti ollaankin täällä Skotlannissa roadtripillä päivällä numero 2. Lähetty Invercarista kohti Skyta ja tässä matkan varrella on nautittu aivan mahtavista maisemista, kuten kuvasta näkyy. Sää on pilvinen, sateen lupaus on olemassa täällä ilmassa sekä säätiedotuksenkin mukaan pitäisi tulla jossain vaiheessa mahdollisesti meille vähän vettä. 12 astetta näyttäisi nyt mittarin mukaan. Joo, ihan hyvä. Eilen olikin poikkeuksellisen hyvä. Lämpöä. Välillä on saatu ihalla täysin peilityyniä vesialueita, mihin heijastuu yllä olevat vuoret. Laitetaan niistä sitten vähän Joo, kuvaa ja sitten. Kuvia otettiin tuossa matkan varrella, kun pystyttiin. Täällä on kivasti tehty semmoisia pysäyspaikkoja, pieniä kohtia, missä pystyy aina sitten käydä katsomassa, minkälaista on. Täällä nimittäin on sen verran mutkasta tietää, että pitää kyllä kuitenkin kieli keskellä suuta ajaa, ja etenkin kun ajetaan vielä väärällä puolella, niin se on yllättävän nopeasti tähän tottuu kuitenkin. Mutta joo, tottuu, siis kaikkeen tottuu, mutta siis tässä on ehkä nämä ympäristö on ehkä vaan sellainen, että se välillä vaan hirvittää, että täällä on mutkaisia teitä ja tiet on vähän kapeampia kuin Suomessa ja sitten tää olla tuossa mahdollisimman keskellä, ettei koukata tuolta penkerepuolelta niin kuin eilen muutaman kerran, niin se vaatii harjoittelua, mutta nyt tätä menee ihan kohtuun hyvin ja ihan normaaleissa nopeusrajoituksissakin pystytään ajaa, että eilen ajettiin ehkä pikkasen alinopeutta paikoin. Joka ei sinänsä kyllä haittaa ei suinkaan, ei. Parempi niin turvallisesti. Kun että ajella liian kovasti. Mutta tästä nyt maisemakuvaa. Joo. Nämä on tosiaan ihan käsittämättömiä nämä maisemat, että kun aamulla heräät Keskimaassa ja katot ympärille, niin ei voi muuta olla kuin melkein suu auki. Yrittää varastaa nämä omaa mieleen niin, että niihin pystyy sitten näihin kuviin palaamaan myöhemminkin. Ja niin kuin aina kuvat tietysti näyttää varmasti hienolta, mutta kyllä kun omin silmin kun nämä näkee tässä nyt, niin onhan nämä ihan erinäköisiä. Varmasti se, mitä sitten taas kamera välittää. Että vahva suositus. Aika kova liikenne näyttää olevan ainakin vastaan. Kaikki pakenee tuolta Skylta päin pois, mihin ollaan nyt menossa, siis Isle of Skylle. Näin. Jatketaan matkaa. Yes.